Terve vaan kaikki, tässä Joonas X Youth Gone Wildilta ja mulla on artisti haastattelussa tässä nyt Petri Matero, joka on monta asiaa, lähdetään tärkeimmästä. Hän on perheenisä, muusikko ja yrittäjä, järjestää myös Stonefestia, on Arvo Guitarsin perustaja, Raate Musicin perustaja, mainosmies, kirjailija, Chief Commercial Officer Family Music-yrityksessä ja kuntavaaliehdokas Helsingistä 2021. Petri, mitä sä tarkalleen ottaen haluat kertoa meille tavallisille kuolevaisille? Ei, tämä on ihan mahtava sisäänjuonto. Kuulostaa sekatavarakauppialta, mutta toisaalta sitähän mä oon. Siis mä oon nimittänyt itseäni markkinoinnin niin kuin monitoimimieheksi ja kaikki, jotka niin kuin kysyy aina mulle, että miten sulla riittää aika, niin se juttu on siinä, että mä teen kaikki hyvien niin kuin tyyppien kanssa, hyvissä tiimeissä. Että se, että jos näitä yksin lähtee niin kuin puskemaan, niin ei kellään niin kuin riitä. Mutta periaatteessa mulla joka ikisessä hommassa on yksi tai kaksi niin kuin luottotyyppiä mukana. Ja se on niin kuin se juttu, että meillä on vain hyvät vastuujaot ja sitten tavallaan itse kuitenkin niin kuin monesti haluaa pitää sitten niin kuin ideoitteen ja musiikin ja muun niin kuin konseptin tavallaan niin kuin ohjenuorat, mutta mulla ei ole semmoista niin kuin tarvetta mikromanageerata, joka jeesaa siinä, että ne hommat myöskin etenee. Että tavallaan se, niin kuin se ensimmäinen loppuunpalaamisen niin resepti on se, että minä itse haluan puuttua ihan kaikkeen pienimpäänkin juttuun. Näin se on, juurikin näin. Mutta kuten me just tästä kuultiin, niin areenoita on monia ja niihin ei nyt tässä mitenkään tietenkään kerätä kaikkiin syventyy. Mä ajattelin, että me jaetaan tämä haastattelu tällä, että ensin puhutaan itse asiassa siitä niin kuin musiikista, josta varmaankin kaikki on alun perin lähtenyt ja sitten siirrytään tuonne NS-business-puolelle. Sulta ilmestyi, eikö tämä ollut 34. toi ensimmäinen koko pitkä Matero nimen alla? Joo, päivämäärä taas olla ihan oikein, kyllä. Ja levy on nimeltään... Niin, se oli niin. Joo, siis kaksivuotinen prosessi. Voisiko jopa mennyt vähän päälle kaksi vuotta, niin sain niin kuin jonkinnäköisen... Niin kuin, se on semmoinen välitilin päätös. Mä spoilaan tämän homman heti silleen, että mä sovin toissapäivänä jo tuon uuden tuottajan kanssa, että ruvetaan työstää kahta uutta biisiä, eli uutta musaa on tulossa niin kuin hyvinkin nopeasti. Okei. Eli just on saanut tämän debiuttilevyn ulos, niin tuottaja sille, että Petri, tämä ei riitä, että nyt pitää takoa, kun rauta on kuumaa. Joo, ja kato, mulla on semmoinen niin kuin, tavallaan periaate on siinä, että jos sä toistat samoja asioita ja odotat eri lopputulosta, niin se on niin kuin semmoinen tavallaan se tyhmyyden määritelmä ja typeryyden määritelmä. Niin nyt tietenkin pitää niin kuin rikkoa se muotti, eli nyt mä avasin keskustelun uuden tuottajan kanssa, eli mä tuosta niin Väinölän Tuomaksen kanssa ruvetaan niin kuin hanskaamaan seuraavia kahta biisiä ulos ja ihmetellään, että mitä me saadaan aikaiseksi. Okei, eli toisin sanoen nyt, kun tämä 87150-levy on ulkona, niin saamme odottaa pian jotain ja täysin muuta kuin mitä tällä levyllä on. Kyllä mä luulen, että perusvire säilyy. Kajaani krunge on jo niin kuin musiikkiterminä niin herkullinen, että mä en halua sitä uhrata niin kuin kaupallisuuden alttarille. Aivan. Eli siis tämä 87150han tietenkin viittaa. Eikö tämä ole sun kotikaupunki, siis Kajaani tietenkin? Joo, on kyllä. Eli mä oon Kajaanista kotosi ja toi on, levyn nimi on mun lapsuuden kotikaupungin osan postinumero. Niin tämä on niin kuin, ei Compton for life, Purola for life. Just näin. Siis, sähän oot tehnyt musaa jo kauan, niin kuin tuossa nyt helposti tietenkin, kun sun nimen laittaa tässä mun tapauksessa nyt Apple-musiikkiin, niin sieltä löytyy Petri Matero Group, jolta on siis viimeksi tullut nähdäkseni levy siis kaksi vuotta sitten, eli tämä ei ole mikään niin kuin, kauan sitten. Joo, ei, ja sieltäkin itse asiassa siellähän on sinkkuja ilmestynyt, niin mun mielestä tuli viimeisin taisi tulla tuossa viime vuoden lopulla, elikkä, ja itse asiassa sieltäkin on tulossa uutta musiikkia, nyt vaan niin kuin vierailevaa laulajaa etsin vielä tähän biisiin, mutta kaikki muut on niin kuin valmiina, elikkä se on mun se, tavallaan se toinen niin kuin musiikillinen juone, elikkä englanniksi
laulettua ja englanniksi soitettua tuota, niin soulia ja bluesia ja rockia niin kuin sekaisin iloisesti. Et mä oon silleen semmoinen musiikillisesti ehkä ollut penskasta saakka aika lailla vanha sielu, ja toi, niin kuin toi roots-homma on ollut semmoinen, että mä oon aina halunnut, että mulla on semmoinen bändi, jossa on vähintään kaksi kitaristia, basisti, rumpali, kosketin soittaja ja sitten niin kuin, tiedätkö, toinen laulaja. Ja nyt mulla niin kuin on viimeisiin keikkojen aikana on ollut, koska meillä on tota, niin meidän trio on paisunut, niin kuin, onko meitä 6 vai 7 henkeäkin välillä ollut lauteilla. Siitä tuli just niin ison kuulonen bändi, kun mä halusin sen, ja semmoinen vähän niin kuin jam band -tyyppinen juttu. Niin mä toteuttelen tässä nyt niin kuin tämmöisenä niin kuin kypsässä teini-iässä, eli 42-vuotiaana, niin kaikkea mahdollista, mitä mä oon aina haaveillut. Erittäin nastaa. Siis mä just olin sanomassa, että mun mielestä siellä, niin kuin mitä mä levyn kannesta katsoin, niin siinä oli 3 jamppaa oikeastaan vaan tässä niin kuin nimenomaan. Kyllä, joo. 3 jamppaa. Me olemme multiploituneet ja yksi on muuttunut naiseksi siinä matkalla. No sehän on kovin modernia se. se on nykypäivän juipi. No mutta kerras meille sitten, mikä sut ajoi, kun tämähän on niin kuin, nimenomaan niin selkeästi erilainen juttu, tämä niin Petri Mater Group, mitä sä oot tehnyt tähän mennessä, jos näin voi sanoa. Mutta sitten sä teit niin kuin tämän Matero-nimen alla. Onko tämä nyt se niin kuin sun levy vai mitä tämä ero siitä toisesta kamasta? No joo, siis se homma lähti siitä, että me oltiin tällä tuota, meidän Luespoppoilla Kajaanissa keikalla, ja sitten tuota, siinä tuota, ajellessa takaisin tuota, Rapeen keikkaviikonlopun jälkeen Helsinkiä kohti, niin tämmöisen niin kuin perinteisen kainuulaisen suomaiseman kohdalla, niin toi toinen kitaristi, joka on ollut tuottajana myös tällä niin kuin Materon levyllä, niin Florenon Dave sanoi, että rupeepa tekemään suomeksi tuota niin ne musiikkia, että teepä kuule semmoinen temppu. Mä en varmaan tee, kun en ole koskaan kirjoittanut riviäkään suomeksi musiikkia. Että en tiedä yhtään, mistä lähtee liikenteeseen. Ja sitten se niin kuin toisella lauseella sanoi, että no mietipä, että ota niin kuin tämä Kainuun homma haltuun. Ja tehdään semmoinen niin kuin tosi tuota, niin hämärä, että juokset tuolla suolla ja rämmit siellä. Niin kuin... Sitten se näytti mulle Kimmo Pohjola jostain videosta, missä se tuota, niin hyppäsi haitarin kanssa avantoon tai jotain niin kuin ihan sitä. Niin sitten mä loppumatkasta totesin, että eiköhän me tehdä tämä nyt kuitenkin. Okay. Se homma lähti siis, ihan niin kuin siitä, että kun hullua yllytettiin, niin sit yllytyshulluuden niin kuin seurauksena niin mä tein seuraavan tuota, vajaan vuoden aikana joku 50-60 biisiä, joista sitten tuota, niin se oli itselle ehkä vähän semmoinen niin kuin oppikoulu myös siinä, että miten kirjoitetaan suomeksi kappaleita, suomeksi sanotuksia ja muuta, että se... Se lähti kohtalaisen niin kuin luontevasti liikenteeseen, ja siitä valkkaantui 10 kappaletta tuohon, mitkä tehtiin niin kuin loppuun saakka. Okei. Ja siis se tuntui sitten loppujen lopuksi ihan niin kuin luontaiselta ikään kuin siirtyä siitä vanhasta kaavasta. Joo, ja toisaalta se taas, että kun ensimmäistä kertaa hoksa sitten omalla äidinkielellä, kun rupeaa kirjoittaa juttuja, niin se tavallaan se, niin kuin se äänen sävy ja niiden asioiden löytäminen olikin yllättävän helppoa. Et siis mun metodihan oli tosi tuota, niin siinä oli tosi niin kuin semmoinen tiukka dogma. Eli suurin osa noista biisistä on syntynyt viikonloppuisin lauantaisin Hesarin ja kahvikupin ääressä 9-10 aamulla. Se tulee siitä, että tytöt lopetteli aamupalansa siinä niin kuin vähän ennen 9:ää, ja mä laitoin ne katsomaan lastenohjelmia. Sitten mä otin kännykän, Notesin, ohjelman ja akkari, kitaran, ja sitten mä niin pyörittelin jotain riffiä ja kirjoitin jonkun kertsin tämmöisen avainlauseen. Okay. Ja sitten mulla oli tunnin sisällä oli siitä niin kun idea, ja kun rouva tuli sitten yläkerrasta niin heräili, ja sitten mä sanoin, että mä menen nyt tuonne alakertaan, niin mulla oli sitten siitä 1,5 tuntia eteenpäin, niin mulla oli ensimmäinen niin kun tuotantodemo oli tehtynä, ja säkeistöt ja muut. Sitten mä aina lauantai-iltana, kun kaikki oli niin kuin talo hiljentynyt, sitten mä viimeistelin sen demon. Ja sitten mulla oli aina, niin kuin, joka viikko mä heitin 1-2 biisiä sitten taas tälle niin kuin omalle tiimille niin kuin dumattavaksi tai kehuttavaksi, että tämmöistä täältä nyt tulee sitten. Ja varmaan tuskastu välillä, koska niin välillä niitä tuli oikeasti, niitä tuli ihan koko ajan. Että siellä oli joku semmoinen, niin kuin, joku niin kuin pato aukesi. Mutta joo, tämmöinen. Siis se suomeksi kirjoittaminen on toisaalta
se ei ollut niin kaukaa haettu, kun mä oon tuossa niin, parikymmentä vuotta tehnyt mainontaa ja markkinointia, ja mä oon hakenut siinä tuota duunissa sit semmoista tosi leveätä niin kuin osaamispalettia. Mä aloitin visuaalisena suunnittelijana, mä oon AD-nä, luovana johtajana, mä oon harjoittelin jossain vaiheessa, mä ärsytti, kun niin kuin tunnustin, että niin kuin mainostekstit on tosi huonoja, ja sitten mä ajattelin, että no jumalista, mä rupean opettelemaan kirjoittaa. Niin kuin. Ja sitten mä oon kirjoittanut tosi paljon, ja siitä seurauksena tuli myöskin tämä niin kuin tämä kirjaprojekti tässä näin, joka on ilmestynyt huhtikuussa. Ja tässä on kaiken näköistä tapahtunut, mutta mä tykkään ottaa semmosia, niin kun, mä oon vähän silleen self-made man niin kun näiden kaikkien asioiden suhteen. Mä jaksoin penskana hakea yhden kokonaisen kerran Lyypekerin käsi- ja taideteolliseen niin kun graafikkopuolelle, kun mä en päässyt kerralla sisällä, mä ajattelin, että paskat, mä teen tämän homman itse, ja sitten totta, niin mä rupean niin kun hakkaan päätä seinään. Et mulla on vähän silleen semmonen, niin kun, semmonen terveellä tavalla niin kuin auktoriteetteja haastavaa. Sä oot punkkari, näinhän se menee. No joo, kyllä siis semmoinen, mä en ole koskaan oikein niin kuin ihan silleen, niin kuin, punkkari ei, niin kuin, punkki ei ole musana koskaan niin kuin tippunut, mutta kyllä mä niin kuin näin, kun sä sanot tuon, niin kyllä mä oon, niin kuin, mä oon tosi niin kuin DIY-henkinen sen suhteen, että sitten vaan tehdään ja näytetään, että ei tarvitse niin kuin älyttömiä rakenteita ympärille onnistuakseen tai pystyäkseen tekemään semmoista tavallaan niin kuin tasoa, mikä perinteisesti tulee tuolta niin kuin kaupallisesta isosta koneistoista myöskin. Et tämäkin on semmoinen niin kuin, semmoinen järkevä resurssien käyttö, jota mä oon sitten taas niin kuin mun artistiasiakkaalle painottanut ja niin kuin yrittänyt jeesata niitä siinä. Mutta sori, tämä vähän rönsyilee, mutta mä oon tämmöinen papupata. No ei, tämä sopii mulle oikein hyvin. Tää on, mä veikkaan, että tämä on erittäin niin kuin mielenkiintoistakin. Meillä on kuitenkin paljon myös pienissä bändissä soittavia muusikoita ja tälleen, jotka varmaan niin kuin tunnistaa paljon näitä niin kuin samoja juttuja, mistä sä puhut. Mutta siis tässä niin kuin, musta niin kuin kuuluu selkeästi läpi toi, että kun mä alussa listasin noin niin kuin monet asiat, joita sä oot ja joita sä teet, niin tässä on selkeästi se, että sulla on myös tavallaan se määrätietoisuus. Se ehkä tästä niin kuin paistaa läpi, että jos sulla on ihan sellainen selkeä prosessi, että okay, tässä on mun ikkuna tehdä nyt nämä mun suomenkieliset biisit, ja sitten puolestaan, että sitten todetaan, että okei, ehkä mä nyt en mene tätä perinteistä väylää pitkin niin kuin näihin opintoihin tai sitten loppujen lopuksi näihin sun lukuisiin ammatteihin, niin, niin sehän on niin kuin selkeästi vaan se, että sulla on se määrätietoisuus olemassa, että, niin kuin, että mä haluan tehdä tämän. Se on tosi hyvin poimittu, koska just tässä, niin kuin, siis tämä, varmaan palataan tuohon, mutta se kirja, mikä ilmestyi, niin siellä on niin kuin, esimerkiksi luovuutta käsitellään, ja mulla on itsellä semmoinen niin kuin, tavallaan toimintamalli on semmoinen, voi sanoa, pakotettu luovuus tai sitten rajoitettu luovuus. Eli se, että me kaikki tiedetään niitä taivarannan maalareita, jotka niin kuin haaveilee, että olisipa kiva, että mulla olisi tosi hyviä ideoita ja sitä tehdään ja tätä ja tuota. Mutta sitten se, että 90% ne ideat ei koskaan konkretisoidu mihinkään, koska se toimeenpanokyky puuttuu sieltä. Ja mä oon taas itse kehittänyt semmoisen oman tavallaan toimintamallin, se, että mulla on idea, periaatteessa, jos se on hyvä idea, mitä mä haluan edistää, niin mä lähden laskemaan suunnilleen niin kuin vähän semmoisen lähtölaskenta, niin kuin 1, 2, 3, 4, 5, ja sitten tehdään jotain. Joo. Tehdään edes pikkupätkä jotain, ja se konkretisoi sen jutun, ja sitten sä itse näet, että kannattaako tätä lähteä niin kuin edistämään. Ja sitten se toinen homma on se, että jos sä asetat itsellesi tuommoisen aikaikkunan tai aikarajan, jolloin sä rajoitat tavallaan sen sun luovuuden laatikon. Se hiekkalaatikko ei voi olla niin kuin maailman isoin, vaan se pitää olla se, minkä sä hahmotat, minkä niin kuin sisällä sä pystyt toimimaan. Niin mulle se hiekkalaatikko oli se aamulla 9.10. lauantai-aamu. Jumalauta, Pete, sä pusket sen biisin tähän näin. Katot, mitä sä saat aikaiseksi, ja sit sä voit tehdä sitä eteenpäin. Jos se oli huono, unohdat sen, keksit uuden. Mutta se, että tavallaan niin kun sä pystyt jättämään luovasta prosessista kaiken vatvomisen pois ja semmoisen, niin että olisi kiva sitä, tätä, tuota, niin hyvin harvoin sieltä tulee myöskään mitään konkreettista. Tämä on tietenkin niin kun, tämä on aina henkilökohtainen juttu ja se on ihminen ja tekijäkohtainen juttu, mutta mä oon huomannut, että mulle tämä toimii parhaiten. Joo. Ja siis mä oon huomannut tuon, niin kuin meillähän kummallakin on lapsia tosiaan, niin siis ihan pelkästään jo ne lapset
ikään kuin, siis niin kuin hyvällä tavalla jotenkin fokusoi, silleen, että se rajaa sen niin kuin ajan tietenkin, että mikä sulla on käytettävissä, niin sitä on jotenkin niin kuin fokusoituneempi siihen, että mitä haluaa kyllä, tehdä joo, ja mitä tulee tehtyä. Joo, ja mä toivon tietenkin, itse ajattelin, että mä olisin tässä niin kuin onnistunut täysin, mutta jos vaimolta kysyy, niin ei aina ehkä se hiekkalaatikon rajat, ei pysy siinä, mutta tota, mutta tämä on tämmöistä elämän mittainen opettelu. Näinpä. Mutta kerras vähän, että sä et tietenkään nyt ihan itseksesi tosiaan tätä sun levyä 87150 polkassu olemassaoloon, vaan sulla oli siinä varmasti jengiä mukaan, bändi kokonainen, ja kerro vähän, että miten se sitten toi kokonaisuudessaan projekti syntyi. No, lähdetäänpä siitä niin kuin ihan alusta, että ennen kuin yhtään biisiä tuolle levylle oli syntynyt, niin mä en ollut koskaan koskenutkaan niin kuin musiikin teko-ohjelmiin tietokoneella. Ja tähän lähti nyt siitä sitten, että sitten mä hommasin niin kuin Logic Pro X:n. Mitäs sitten tehdään? Mitenhän mä saan tämän mun idean tähän? No, ei mitään. Siis, eli tämä prosessi oli oikeasti niin kuin takapuoli elä puuhun. Mä opettelin käyttää niin kuin Davia ja sitten äänittämään, soittamaan jopa niin kuin kunnolla klikkiin. Joo. Tähän homma meni silleen, että kaikki nuo biisit on syntynyt silleen, että mä olen yksin ohjelmoinut rummut, soittanut kiipparit, passot, kitarat, laulanut, tehnyt tavallaan semmoisen niin kuin tosi niin kuin valmiin tuotantoversio, esituotantoversio. Ja sitten Sonic Pump Studiosilla on äänitetty 3 eri sessiossa rummut. Ja siellä on Lauren Tennin ollut kaverina mulla jo siinä vaiheessa, ja sitten toi Florenon Dave on ollut mukana niin kuin tavallaan vetämässä niitä äänityssessioita. Ja sitten mä olen soittanut kaikki noi bassot, kitarat, kiipparit, kaikki noi efektit ja muut, niin muutama biisiä lukuun ottamatta itse. Okay. Eli tuo on niin kuin ihan siis silleen kirjaimellisesti henkilö sooloprojekti rumpuja lukuun ottamatta. Niin. Sitten mä oon toimittanut kotistudiolta äänitetyt kamat ja mitä mä oon soundeja ruuvannut täällä näin, niin sitten Ninolle, joka on tehnyt sit näihin biiseihin ne miksaukset, ja mä oon laulut äänitetty vielä tuolla Sonic Pumpilla kunnon etareitten ja mikkien kanssa, että kotona ei ollut semmoista kalustoa, että se olisi siitä saanut niin hyvän kuuloisen. Ja myöskin Nino niin kuin piiskasi sitten taas siinä laulusuorituksissa ja stemmoissa ja kaikissa eteenpäin. Että kyllä tämä on tämmöinen, niin kuin, miten mä sanoisin, että jos tarkoituksena meillä oli tehdä niin kuin 1,5 vuoden aikana julkaista jokainen biisi silleen, että se nousee Spotifyn soittolistoille, kuratoiduille, ja sitten vedetään levy yhteen, joka tarkoittaa sitä, että se oli semmoinen hyvin Def Leppardia-mainen niin kuin meininki. Eli teemme levyyn, josta jokainen biisi voisi olla sinkku. Ja tiedätkö, se onnistui. Joo. Niin, okay. Se onnistui. Ja se on tavallaan, niin kuin, mikä oli mulle semmoinen niin kuin musiikkimarkkinoin ja promotion, koska mä harjoittelin sen myös tässä samalla. Mä en ollut koskaan niin kuin tehnyt sitä. Ja sitten taas niin kuin mä ajattelin, että jos mä oon tehnyt 20 vuotta muuta markkinointia ja mainontaa, niin eihän tämä musiikkimarkkinointi voi sen kummallisempi homma olla. Ja siitä tavallaan niin kuin syntyi sitten vähän tämmöisenä oheistuotteena tämä minun Raate Music tavallaan, mikä on tämmöinen label service. Ja en mä tiedä, mä keräilin itse, kasailin siinä pressilistaa ja rakentelin tiedotteet ja tein ne semmoisella tekniikoilla, että mä pystyin seuraamaan, kuka ne tiedotteet on avannut ja kuka on klikkaillut mitäkin linkkejä. Ja rakentelin sosiaalisen median kanavat ja nettisivut ja tein sinne kaikki seurantatagit ja muut, että mä tiedän, kuka on käynyt missäkin ja miten mä saan jengin jälkeenpäin mainonnalla kiinni. Ja siis mä rakensin tämmöisen niin kuin markkinoinnin helvetin koneen siihen ympärille. Joo, mutta silleen, että tavallaan kun tässä yhdistyi niin moni asia, niin tämä on tosissaan ollut tämmöinen, niin kuin, kyllä tämä on niin kuin ollut oma niin kuin korpivaellukseni. Ja siinä se hyvä tiimi on tarkoittanut sitä, että siellä on, mä oon ottanut tiimiin semmoiset tyypit, jotka on täydentänyt sitä mun omaa tavallaan osaamista. En mä ole lähtenyt niin kuin miettimään. Mä alussa mietin, että pitääkö mun opetella miksaamaan. Sitten mä totesin, että ei ole mitään järkeä käyttää aikaa, koska mun tavallaan se lisäarvo ja se niin kuin ydinosaaminen on ihan jossain muussa. Sitten mä sain Ninon mukaan tuohon hommaan.
Joo, ei, se on yleensä just se, minkä huomaa sitten tyyliin studiossa silleen, että hetkinen, tämä on ihan taivaallista, että täällä on muut, jotka niinku vääntelee noita nuppeja ja niinku itse voi keskittyä. Siis itse asiassa keskittyä, sehän on niinku huomattavan niinku mukava juttu siinä. Okei, tämä oli itse asiassa toisin sanoen vähän enemmän jopa vielä niin kuin kuitenkin makuuhuoneprojekti, kun mä alun perin ajattelin, että mulla oli jotenkin, tai siis niin kuin, kun mä kuuntelin sitä matskua, niin oli vahva semmoinen kuitenkin tietynlainen bändiviba, mutta selkeästi menin vipuun tässä näin. Joo, siis tavoitehan tietenkin oli, että se kuulostaisi bändiltä. Mulla on kasattu tähän, niin kun meillä oli tarkoitus nyt kesällä olla ensimmäiset keikat ja muuta, levyjulkkarit ja muut, mutta sattuneesta syystä nyt sitten ne on siirtynyt johonkin hamaan tulevaisuuteen, mutta mulla on sitten niin kun semmoinen, mä olen päässyt toteuttaa perversiota niin ison kuulosesta bändistä tässäkin, koska mulla on siellä 3 kitaristia ja silleen. Iron Maiden. Yhden kerran, mitä me on käyty treenaamassa, niin voin sanoa, että pölähti, eikä silloin ollut edes vielä kiipparisti mukana siinä. Ai, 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 ai. Paljon keskitaajuuksia. Kyllä. Oh. Se kuulostaa aina. No siis Wall of Sound, Phil Spectorhan se jo tiesi. Kyllä, just. Mut kerras nyt sitten, tää oli muista hieno tää sun Def Leppard-vertaus, että niinku, et lähdettiin ikään kuin niinku, vallottamaan nyt tässä tapauksessa niinku Spotifyta, niin mites sä lähti sitten käyntiin? Et sä sanoit just, että sä opettelit sen ikään kuin vähän niinku alusta alkaen, että kaikki, tai no, siis muusikot varmaan tuntee jo tämän Spotify-pitch-jutun, että sinne pääsee niitä omia tuotoksia pitchaamaan aina. Hetkinen, onko se viikko vai pari etukäteen? Joo, mä voisin tosta kertoa. Siis nyt heti otan sitten sanani takas, koska onhan siellä yksi biisi, jota ei soitto listattu, ja se on Ontto Mies. Se on levy viimeinen biisi, joka oli myöskin tämän koko homman niin kuin avaava ensimmäinen sinkku. Ja se oli se sinkku, jolloin mä opin, että ellei sinulla ole artistiprofiilia Spotifyssa, niin sinä et pysty pitchaamaan omaa sinkkuasi. Eli kaikille aloitteville bändeille, jotka miettii ensimmäistä julkaisua, niin älkää ramatko ja odottako, että se ensimmäinen julkaisu tulee nousemaan soittolistolle, koska teillä ei indien tyyppeinä ole mahdollisuutta promotoida tai pitsata sitä soittolistoa. Ja tämän takia sinne kannattaa yleensä aina julkaista joku biisi pohjalle, joka on joku ehkä vanha kappale, mutta ainoastaan sen takia, että sä saat aktivoitua sen sun oman artistiprofiilin. Ja toi on semmoinen homma, niin kun, et kun moni bändihän ajattelee, että kun tämä meidän eka biisi on se kovin, niin se menee helposti täysin harakoille. Mä oon yrittänyt Spotifyta, yritin siinä alussa lähestyä sähköpostitse, ei kannata. Siellä on muuttunut järjestelmät ja systeemit siten, että siellä on niin tiukat maailmanlaajuiset ohjeistot, että miten niitä biisejä saa pitchattua ja kuka saa kuunnella ja mistä saa kuunnella. Eli henkilökunta ei saa periaatteessa edes avata linkkejä, jotka johtaa musiikkitiedostoihin. Se johtuu ihan siitä, että kaikki asetetaan niin kuin demokraattisesti samalle linjalle siihen playlist-pitchaus-työkaluun. Ja niitä mä sitten niin hakkasin ja siellä on, en mä tiedä, onko siinä mitään niin kuin tavallaan taikaa, koska joka tapauksessa ne biisit kuunnellaan, ne arvioidaan, että onko näistä potentiaalia, mihin soittolistolle nämä tipahtaa. Ja kyllä mä nyt sinne kuitenkin aina jonkinnäköiset taustatukset kirjoitan ja kerron, ja myöskin niin kuin kannattaa ottaa huomioon, että miten kerrotaan siitä, että miten sitä biisiä promotoidaan, ja missä se kuuluu, ja mihin ihmisiä yritetään ohjata sitten kuuntelemaan sitä kappaletta. Niin mä oon nyt varmaan tehnyt tuossa viimeisen 2 vuoden aikana sit sekä itselleni että asiakkaalle niin varmaan semmoiset 5-60 soittolista pitchausta. Kyllä se rupeaa niinku pikkuhiljaa niinku luonnistumaan ja aika hyvällä läpimenoprosentilla niitä menee tuossa noin. Se on siis niinku huomattavan hauska kuulla, koska siis tavallaan sä ikään kuin lähit tähän niin kuin kuka, tai mikä tahansa muukin bändi silleen, että, niin kuin, että kokeillaan, että miten tämä lähtee. Ja sitten niin kuin, oikeastaan silloin ekalla kerroin aina silleen, että hetkinen, okei, tämä ei toiminut. Ja sitten nyt tämä Routahammas, joka on tämän sun levyn avausbiisi ja viimeisin sinkkulohkaisu, niin sitten katsois mä oikein, että se niin kuin pääsipä 3 kuratoidulle Spotify-listalle. Siellä oli New Music Friday Suomi, sitten on Suomi Rock tänään ja Heviä treeneihin, joista 2 soittolista on niitä hyviä.
hyviä tota, niin, niin soittolistoja, jos se biisi pyörii niin kuin, se pyörii kuukausia siellä, ja nyt mulla on siellä Suomi Rock tänään listalla on 2 biisiä. Mulla oli parhaimmillaan 5 kappaletta sillä listalla. Okei. Okay. Ja tämä on niin kuin tavallaan sitten, kun mä puhun aina, niin kuin, että julkaisustrategia pitää olla kunnossa, niin se tarkoittaa sitä, että mä kehitin tässä semmoisen niin kuin kuuntelijamäärien vivuttaminen termin, joka tarkoittaa sitä, että tuota, niin, niin se kuuntelijamäärät lähtee niin kuin, tavallaan sä stäkkäät niitä ylöspäin silleen, että kun sä pääset tavallaan sen, rikot sen lasikaton, että sä pääset sinne soittolistalle. Se tarkoittaa sitä, että sä olet tehnyt jotain oikein. Se biisi täyttää tietyt, niin kuin, tietyt niin kuin kriittiset tunnusmerkit ja laatutason. Ja sitten se seuraava biisi pitää olla vähintään sitä samaa tasoa. Ja kun sä kerran olet jo sinne päässyt ja sä olet pysynyt siellä, niin on hyvin todennäköistä, että sun biisi nousee myös uudestaan, kun se julkaistaan. Mutta siihen liittyy se, että se pitää olla oikeaan aikaan julkaistu, se toinen biisi. Se pitää pitsata hyvin, että se myös pääsee sinne samalle listalle. Ja sitten pitää tehdä se muu markkinointi hito hyvin. Se tarkoittaa sitä, että jos sä oot ensimmäisen kuukauden aikana saanut soittolistalta 2-3 000 kuuntelijaa, uutta kuuntelijaa kuukausittain. Ja se kuukauden jälkeen lähtee tippumaan ne kuuntelijamäärät, joo, koska ei enää ole uusia. Niin se, että kuukausi tai puolitoista on uuden biisin niin kuin minimi tai tavallaan se on ihanteellinen julkaisuväli, jolloin käy niin, että kun sä pääsetkin sinne uudestaan toisella biisillä sinne soittolistalle, niin yhtäkkiä sun kuuntelijamäärät rupeekin niin kuin tavallaan sulla on 2 biisiä, jotka jyllää siellä. Ja ne uudet kuuntelijat löytää sut taas niin kuin sen toisen biisin kautta. Ja mä sitten onnistuin itselleni ja muutaman muunkin artistin kanssa tekemään silleen, että siellä on ihan selkeä semmoinen niin kuin tavallaan, että ensin nousee tavallaan niin kuin vuoren huipulle, se laskee pikkusen, mutta se ei tipukaan enempää, vaan taas lähtee nousemaan, laskemaan. Ja vielä kolmannen biisin kohdalla. Eli siitä tulee semmoinen kiva niin kuin näköinen niin kuin porrasmainen käppyrä, jota on sitten kiva tuota, niin illalla viskilasi ääressä katsoa Spotify-artistin ruudulta, että ai. Niinpä, sehän oli niin kuin ennen vanhaa 90-luvulla tai tällä, niin huomasi, että, niin kuin, että jos bändi julkaisee tai on julkaisemassa albumin, niin sitä ennen tulee niin kuin, yli 3 kuukauden väliin tulee niin kuin sinkku tai tälleen. Siinä on selkeästi niin kuin, vähän semmoinen pidempi kaari, mutta niin kuin, tässä nykymaailmassa on sit selkeästi tuo kuukausi on suunnilleen. Se on aika hyvä. Kuukausi viiva 4 viikkoa tai 6 viikkoa, niin sitä mä niin kuin aina painotan, että se on niin kuin se optimi. Suurin osa bändeistä tekee sen virheen, että sitä materiaalia ei ole valmiina, jolloin se aloitetaan se prosessi aina siinä. Et tavallaan niin kuin tämäkin kannattaisi miettiä, että jos on tarkoitus tehdä niin kuin 5 biisiä, niin sitten ne pohjat ja esituotannot tehdään yhtä aikaa, ja sitten se niin kuin aikatauluttaa sen homman vaan, että sulla oikeasti on. Ja nämä on vähän semmoisia hommia, että sitten kun bändikin niin kuin tulee tähän tavallaan tuohon niin kuin todellisuuteen, niin on se, että okei, meillä on se kappale, nyt tämä pitäisi saada ulos, niin se, että kun tuohon Spotikan niin kuin soittolistopitsauksenkin olisi ihan hyvä varata semmoinen 3-4 viikkoa aikaa. Eli kun sä laitat sen sinne julkaisuputkeen ja sitten se tulee näkyviin sieltä ja sä teet sen pitsauksen, niin se niin kuin, et loppupelissä, niin silloin kun se uusi biisi tulee ulos, niin sulla pitää olla seuraava valmiina. Näin, se on periaatteessa vähän semmoinen, niin kuin tietenkin niin kuin bändeille, muusikoille tyypillinenkin juttu, että hei, että nyt me saatiin masteri käsiin, nyt tämä on valmis, ei muuta kuin, niin kuin ihmisten ilmoille. Että sitten ei tavallaan niin kuin malteta tehdä vielä sitä suunnilleen vaikka kuukauden työtä, että niin kuin promotaan ja just pitchataan ja niin kuin otetaan silleen rauhassa silleen, että hei, että vaikka on nyt masteri käsissä, niin laitetaan julkaisu kuitenkin vasta kuukauden päähän, ehditään tehdä nämä kaikki jutut, esimerkiksi musavideot tai joku tämmöinen, että kaikki tämmöinen varmasti parantaa just sitten mahdollisuuksia saada tämä biisi listoille. On, se on just näin, ja sitten myöskin niin kuin se aiheuttaa sen, että siinä vähän niin kuin varkain syntyy systemaattisuus sille tekemiselle ja prosessit. Osahan ei tykkää prosessista, osa tykkää mennä fiiliksen mukaan, mutta tosiasia nyt on vaan, että tämä maailma toimii niin kuin systeemien päällä ja prosessien päällä. Ja kyllä niitä kannattaa niin kuin miettiä, että mikä on meidän niin kuin, ja mikä on oma paras tapa toimia. Mä oon sanonut silleen, että jos niin kuin joku muusikko tai bändi sanoo, että ei meillä niin kuin ole väliä, että onko meillä paljon kuuntelijoita tai muuta, niin sitä takuulla valehtelee. Kaikki haluaa omalle musiikilleen kuuntelijoita. Ja nämä on vaan niitä tapoja, joilla niitä saadaan. Niinpä.
No, hei, me ollaan nyt jo eksytty tietenkin enempi tänne bisnespuolelle, mikä tota, on tämä meidän ikään kuin tämä toinen puoli, mutta ihan semmoinen minua olisi vielä kiinnostanut. Tämä on vähän tämmöinen ikään kuin hybridikysymys muutenkin, mutta monille bändeillähän on just tämä niinku itsensä markkinointi, oma musansa markkinointi on ihan jotenkin, tuntuu ihan kauhealta taakalta, ja sitten sitä tietenkin bändeille, jos minkälaisia eri tapoja itseänsä promota tarjotaan, että niinku, et on Facebook-mainontaa ja sitten on kaiken näköisiä tota, palveluita, joita voi ostaa, että tästä sinulle niinku, Instagram-seuraajia ja niin päin pois. Miltä susta tuntuu ikään kuin sen oman musan markkinointi? No mä oon silleen niin kun kehittänyt semmoisen ehkä vähän niin kun jopa niin kun yli häpeilemättömänkin niin kun tavallaan asenteen ja luonteen, että et mä oon vaan antanut niin kun mennä ja niin kun tykittänyt kunnolla, mutta se, että mä en ole myöskään halunnut niin kun tukkia tavallaan niitä ihmisiä vastaanottajia siinä markkinoinnissa. Et mä oon kokeillut tosi paljon eri juttuja tämän niin kun puolitoistavuotisen niin kun julkaisuputken aikana. Mä oon ostanut rumpasta display, eli bannerin mainontaa. Mä oon käyttänyt Facebookiin, Instagramiin, YouTubeen määrättömät määrät euroja. Mä oon ostanut Kajaanista kaupungin suurimman sisääntuloväylän varrelta niin kuin tontin kokoisen digitaalisen näytön viikoksi omalle musiikille. Tämä oli Facebookissa jossain vaiheessa. Tämä oli musta ihan mahtavaa. Se oli ihan mahtavaa, että mä sain niin kuin sen mainoksen avulla ehkä niin kuin faktisesti 5 kuuntelijaa Kajaanista. Just näin. Saman verran kuin, mä en tiedä pitäisikö mun sanoa tätä, mutta saman verran kuin suomalaisen musiikkimedian web-sivuilla näkyvästä display-mainonnasta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nämä on ollut semmoisia niin kuin tutkimusmatkoja vähän siihen, että jos sulla ei ole tiettyä tunnettuutta tai tiettyä niin kuin brändiä sillä taustalla, niin mitä tämmöinen, niin kuin, konvertoiko tämmöinen mainonta kuuntelijoiksi Spotifyhin, ja se tosiasia on, että ei ainakaan minun tapauksessa. Mutta esimerkiksi tässä sit pitää miettiä, että se mediavalinta voi olla myös, niin kuin, ja markkinointivalinta voi olla myös niin kuin, viestinnän työkalu, ja se juttuhan tuli tässä näin, että sosiaalisessa mediassa kuva siitä, että minun naama näkyy pimeässä Kajaanin yössä siinä jumalattoman kokoisella diginäytöllä. Oikein niin kuin kiusakseni vielä kaupunkilaisille laittoin siihen sen. Niin tavallaan se idea siitä, että mä jaan sen somessa ja laitan sen linkin siihen biisin perään, niin se postaus toi tasan tarkkaan niin kuin 10-kertaisia, 100-kertaisia määriä kuuntelijoita. Eli tavallaan niin kuin et on vanha sanonta mainonnassa markkinoinnissa, medium is a message, eli tavallaan, että mitä mediakanavaa sä käytät, niin sekin on jo viesti, ja se, että joskus riittää vaan, että sä kerrot, että olen käyttänyt tätä mediakanavaa, vaikka se mediakanava itsessään ei konvertoi yhtään. Niin tämä on vähän tämmöistä niin kuin, tämä on tämmöistä niin kuin tosi ovelaa vääntämistä. Joo, ei se, ja siis sehän on aina niin kuin näitä brändejä ns. Kun luodaan, niin sehän on aina toi se tarina on se tärkeä, että niinku sit jos on kyllä just tota kaveri Kajaanista, joka niinku just vuokraa itselleen sitten valtava skriini, niin sitten se on tota, ja sit se story on se, että okei, ja tästä ei ollut mitään hyötyä, niin se on sitten se on sitten Facebookissa niinku taas ihan maailman paras tarina. Juuri näin. Ja tämä on niinku tämmöisiä tempauksia niinku kannattaa miettiä, että mihin vaan niinku. Koska tosiasiahan on se, että niinku tämähän on jo niinku itsessään niinku työkalut ovat demokratisoituneet. Joka ikisellä niinku DIY-bändillä ja artistilla on käytössään täysin samat niinku työkalut, mitkä on periaatteessa niinku majoreilla tai pienemmillä levylafkoilla. Digitaalisen markkinoinnin kanavat on edullisempaa, siis mainonnan ostaminen on edullisempaa tänä päivänä kuin mitä se oikeastaan ikinä on. Sitten taas siellä on niin kuin semmoisia tiettyjä lainalaisuuksia, mitkä tulee esille vain sen niin kuin kokemuksen ja niiden käyttämisen kautta. Tyyliin se, että jos esimerkiksi sä käytät sä Applen laitteita, joo,
Joo. No ootko huomannut sen, että jos sä klikkaat esimerkiksi Facebookin applikaatiosta jotain linkkiä Spotifyhin, niin monesti kun se oikeasti menee kerralla sinne perille. Niin. Niinpä niin, se käy sen yhden välisivun kautta sille, että välisivun kautta, ja suurimmaksi osaksi ainakin itsellä on sellainen tilanne, että se niin kun pitää tosi sinnikkäästi, voi olla joskus pari-kolme kertaakin joutuu yrittämään. Eli tavallaan tämäkin kertoo jo sen, että jos sä et ole intohimoinen musarikkari, niin sä tuskin jaksat yrittää montaa kertaa sen sun kaverin bändin biisiä kuunnella, koska se applikaatiosta toiseen hyppääminen, siellä on tekninen ongelma, se ei toimi. Mm. Et jos sanotaan, että minkä takia Facebook-mainonta ei konvertoi kuuntelijoita Spotifylle, niin johtuu ihan tuosta syystä, kun se linkki ei toimi. Mm. Niin, tämmöisiä asioita kans kannattaa niinku katsoa, että kaikille on aina syy, mutta ne vaan pitää löytää ne syyt siellä. Niinpä. Okei, mutta nythän me ollaan ihan niinku syvällä tässä business-suossa, niin sä oot just aloittanut Family in Music startupissa Chief Commercial Officerina. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Kerro eka nyt tää, mitä ylipäänsä tämä titteli meinaa. Joo, no titteli on siis kaupallinen johtaja, eli periaatteessa niin kun kaikki asiat, mitkä liittyy tuotteiden, palveluiden kaupallistamiseen tai niin kun, kumppania, niin kun yhteistyökuvioihin muihin, ne on niin kun meikäläisen takana. Ja toki mä sitten niin siinä, koska tavallaan tämä, mitä mä tein tämän mun oman niin kuin musiikkimarkkinointiyhtiön Raaten Musicin kautta, niin nyt mä kaiken sen tavallaan, niin kuin, mitä mä sieltä olen löytänyt ja muuta, niin sitten me lähdetään rakentamaan myös tänne Family Musicille näitä markkinointipalveluita, jotka kuuluu olennaisena osana tämän niin kuin alustan sisältöihin. Mä voisin kertoa siitä sitten tässä niin kuin myöskin mielellään lisää, mutta idea on niin kuin se, että olen tällainen niin kuin kaupallinen eläin siellä. Niin just, no itse asiassa mulla markkinoinnin ja myynnin tavallaan niin kuin osaamisen yhdistämistä, sitä se on käytännössä. Joo, eikö siis tuossa olikin, mulla oli just toi kysymys, kun mä vähän näihin perehdyin, näihin sun portfolion osa-alueisiin, niin just mietinkin että Raate Music hän on niin kuin käytännössä samaa touhua pitkälti kuin toi Family Music, vai onko mä väärässä? No se, joo, et se on ehkä niinku osa siinä, että se Family Musicin, niinku, se Hynnysen Jukan niinku ideasta lähtenyt niinku iso kuvahan on se, että siitä ollaan niinku rakentamassa suoraan niinku häpeilemättä kansainvälistä niinku palvelualustaa artisteille, DIY-artisteille ja sitten noille niinku DIY-brände, niinku labeleille ja musa-alan niin kuin ammattilaisille. Ja se idea on siinä, että se yhdistää. Siellä on tietyt järjestelmät, tietyt niin kuin tekniikat ja tekoälyt ja muut, että me saadaan yhdistettyä ja rakennettua semmoista niin kuin musiikkialan ihmisten verkostoa. Ja siellä on sitten koukkuna on se, että se networking, sitten siellä on niin kuin yhtenä tärkeänä elementtinä on se digitaalinen, eli distribution. Meillä on tosi hyvä työkalu, meillä on tosi hyvä yksi markkinoiden parhaista alustoista, jota kautta pystytään hoitaa kaikki julkaisut, kaikki TikTokista, sosiaalisen median, kaikki mahdolliset kauppapaikat ja content ID:t YouTubeen, jne. Eli tavallaan monta semmoista asiaa on yhdistetty, mitkä mä oon itse huomannut, että niin kun itse itseään julkaiseville artisteille on tosi tärkeitä. Ja sitten siinä palvelun yksi kulmakivi on myöskin toi niin kun sisällöt, verkkokurssit, masterclass-tyyppiset sisällöt, kaikki mahdolliset asiat, mitkä auttaa artisteja tavallaan meidän sloganin mukaisesti tavallaan se, että me nostetaan ja autetaan sitä artistia nostamaan se niin kuin oma musiikin tekemisen tasonsa aina seuraavalle tasolle. Ja sitä kautta ainoastaan oppimalla ja tekemällä entistä paremmin niitä asioita, missä on hyvä ja niin kuin parantamalla sitä suoritusta, niin me saadaan maailmaa parempaa musiikkia ja parempia artisteja. Niin just. No, kerro sitten, että millaiselle bändille tai artistille tämä niin kuin sopii, että minkälainen tausta tai historia bändillä kannattaa olla, jotta tämä kannattaa. Tämä on varmaan kuitenkin sitten bändin osalta jonkinnäköinen rahallinen satsaus. Joo, meillä on siis, eli hinnoittelutyö on vielä käynnissä, mutta ei tule ole, siis vertautuu täysin niin kuin tulee vertautumaan, että meillä on niin kuin varmaankin tulee myöskin ilmainen versio, että sä pääset niin kuin osaksi sitä tiettyä juttua, mutta sitten sä voit katsoa niin kuin omien tarpeiden ja tavoitteiden mukaan niin kuin lähteä nostamaan sitä. Ja sehän sopii siis kaikille. Se sopii periaatteessa niille, jotka ajattelee, että mä haluaisin tehdä musiikkia,
koska me tarjotaan sitä kautta ja ammattilaiset tarjoaa työkaluja artisteille, että miten sä lähdet mukaan tähän hommaan. Ajatellaan, että jos mä olisin niin kuin esimerkiksi tuon oman levyprojektin alussa liittynyt tuohon mukaan, niin mä olisin varmasti saanut sieltä semmoisia niin kuin neuvoja ja tavallaan sitä opastusta, että mun ei olisi tarvinnut itse niitä virheitä kaikkia tehdä. Ja tämähän on se juttu, niin kuin, että monihan lopettaa sen homman sen takia, kun epäonnistuu niissä samoissa asioissa, missä muutkin on epäonnistunut, mutta se ei tavallaan se oma, niin kuin, miten se sanoo, resilienssi, semmoinen niin kuin iskun kestävyys ei riitä siihen, vaan luovuttaa. Niin tämä on se idea. Ja sitten se, että jos siellä on niin kuin vähän niin kuin jo kokeneempaa artistia ja muuta, niin meillähän on myöskin sitten semmoinen lupaus, että siinä tietyllä tasolla, niin oikeasti, mikä on yksi turhauttavimmista jutuista on niin bändeille ja artisteille, on se, että kun sä laitat levyyhtiöihin niitä demoja, niin kukaan ei kuuntele niitä, kukaan ei koskaan palaa sulle niihin, kukaan ei koskaan anna mitään palautetta. Me ollaan muuttamassa tätä. Okei. Ketkä sitten teillä tavallaan on siinä? Et jos mä nyt ajattelen, että mä niinku bändinä... Esimerkiksi on vaikka ensimmäistä EP:tä tai jotain julkaisemassa. Joo. Niin ja mä haluan sille ikään kuin sen maksimaalisen näkyvyyden, kuuluvuuden ja näin päin pois. Niin mä otan yhteyttä teihin, mitä sitten tapahtuu? Sehän riippuu siitä, että haluat sä tehdä itse sen. Käyt sä siellä läpi esimerkiksi varmaan, niin kuin voisit käydä musiikkimarkkinoinnin, tiedätkö, 101-kurssin ja lähteä rakentamaan itsestä suunnitelmaa. Tai sitten tämän networking-työkalun kautta sä katsot, että okei, me ollaan suomalainen metallibändi, me halutaan lähteä esimerkiksi Etelä-Amerikkaan, niin kuin, että mä luulen, että meidän niin kuin rapea rässimeininki niin kuin iski siellä hyvin, niin tarkoittaa sitä, että sitten sen networking-työkalun avulla lähdet etsimään sulle sopivia yhteistyökumppaneita. Se voi olla promootiohenkilö, se voi olla joku suoraan Etelä-Amerikasta joku DIY-labelin omistaja tai joku, jolla sä lähdet myymään sitä hommaa tai joku manageri-tyyppinen juttu. Eli tavallaan tämä on se idea siinä, että me yhdistetään ne oikeat ihmiset, eli tarve kohtaa tarjonnan. Joo, joo. Okei, eli siis toisin sanoen mä niin kuin bändinä menen tähän Family Music-palveluun ja sitten ikään kuin, niin kuin laitan siihen järjestelmään sisään sen toiveen, mikä mulla on. Esimerkiksi just tämä niinku Etelä-Amerikan kierto, ja sitten katsotaan, että no sillä on sitten joku hintalappu, ja sitten katsotaan, että miten sen saisi niinku onnistumaan. No, mitäs sitten sä sanoit, että teillä on jotain ihan niinku fyysisiä henkilöitä. Mä ajattelen, että on niinku tää ikään kuin networking-työkalu on vähän niinku semmoinen, että että sitten toimii ehkä sähköpostin kautta tai niinku jollain niinku alustalla ja sitten siitä niinku päädyt ikään kuin jonkun henkilön luo ja sitten hän auttaa sua eteenpäin. Mutta tavallaan niinku osa tästä musta kuulostaa myös semmoiselta niinku melkein manageritoiminnalta, että sulla on tavallaan joku kaveri siinä, niinku, joka ottaa kädestä ja on silleen, että hei, et tehdään näin, tehdään tälleen. Vai onko mä hako teille? Joo, siis varmasti jos joku bändi semmoista etsii tai artisti etsii, niin sieltähän se löytyy sitten. Että sehän tässä on niin kuin tarkoituksena just, että tavallaan jos sä olet aloitteleva tai jo niin kuin kokenutkin manageri, niin sulla on esimerkiksi mahdollisuutta tämän palvelun kautta skautata uusia artisteja ja asiakkaita. Eli tästä on vähän käytetty semmoista niin kuin sisäisesti karikoidusta, että tämä on niin kuin musamaailman LinkedIn. Eli siellä on Ne tavallaan, kun sä täytät sen sun oman profiilin, niin siellä täytetään se niin tavallaan niin kuin järkevällä ja hyvällä tavalla, että et sinne annetaan semmoiset tiedot, että sut pystytään yhdistämään ja löytämään oikeista asioista. Että se ei ole vaan silleen, niin kuin, että make pihtiputaalta, olen manageri, rock. Joo. Just näin. Tämä on jälkeen se, että tuossahan lähdetään niin kuin liikkeelle, että meillä on nyt Beta ilmestyy kesäkuun puolessa välissä ja sitten on syksyllä menee sitten tämä varsinainen niin kun tuotteen niin kun, niin sit isompi lanseeraus, se launchaus ja sitten tavallaan se roadmap on sitä, että sinne niin kun tulee koko ajan lisää ominaisuuksia, sisältöä ja kyllähän meillä on siellä niin kun, myöskin kaikkea niin kun, jopa sitten niin kun India-artistien niin kun rahoituspalveluihin lähtien niin kun kaikkea skoopissa. Joo, siis mielellä ottaisin tuosta kiinni just, että tavallaan, että tämä ei ole niinku pelkästään semmoinen,
että niinku bändit käyttää tähän, tätä johonkin, vaan niinku sitten, niinku tuossa sanoit melkein sivulausessa, että tavallaan niinku industrijengikin niinku voi käyttää tätä palvelua löytääkseen sitten jotain, kun siis nähdäkseni, tai niinku just tätä podcastiakin pyörittäneenä, niin mun mielestä on niinku ihan valtavasti Suomessa niinku potentiaalia niinku vientiä varten, mutta myös ihan siis niinku Suomen markkinoille. Ja musta tuntuu, että ehkä niinku just sitä vähän niinku puuttuu, että olisi niinku joku, tai että NS-managereita on liian vähän niinku viemään näitä niinku eteenpäin. Että onko tämä sitten semmoinen, tai tämä palvelu ikään kuin luonteeltaan semmoinen, että se voisi vähän niin kuin sitä tyhjötä, tai ei se nyt tyhjö ole, mutta niin kuin sitä kenttä vähän täyttää. Ihan varmasti, ja kaikki mikä niin kuin liittyy niin kuin artistien ja niin kuin lahjakkuuksien ja hyvän musiikin löytämiseen, niin kuin liittyy myös tähän family musiciin. Ja se ideahan on meillä suoraan, niin kuin mä sanoin, että niin kuin vähän epäsuomalaisen tapaan, niin tästä lähdetään rakentamaan saman tien kansainvälistä. Eli se, että jos me mietitään, niin kuin joku epäilee, että no miten nyt Suomessa tuommoinen, ei se ole se Suomi, ei ole se juttu tässä näin, vaan se on se, että meillä on pohjakielenä, me tehdään kaikki englanniksi esimerkiksi tällä hetkellä, joka on niin kuin kuitenkin niin kuin missä tahansa musa- ja julkaisupalveluissa, niin se on se globaali kieli, jolla toimitaan. Ja se, että kautta linjan maailmanlaajuisesti, niin DIY-artisteilla tai aloittelevilla artisteilla, mitä, miksi halutaankaan sanoa, niin meillä on poikkeuksetta niin kuin kaikilla aika lailla samat toiveet, haaveet ja tarpeet. Miten mä saan tämän mun luovuuden kanavoitua hyväksi musiikiksi, miten mä saan sen ihmisten kuuluville ja miten mä saan enemmän niitä korvapareja kuuntelemaan. Tämä on tavallaan semmoinen niin kuin iso oivallus siinä, niin kuin, tai ei se ole mikään iso oivallus, mutta se on se ydin, minkä ympärille kaikki lähtee rakentumaan. Ja sitten kun jos me pystytään tuon niin kuin palvelun ja niiden niin kuin verkostoitumisen ja kaikkien ominaisuuksien sisältöjen avulla palvelemaan sitä artistia, että se kokee, että vitsi, tästä oli paljon hyötyä. Mä sain tyyliin, tiedätkö, 1000 uutta kuuntelijaa tämän kuukauden aikana, kun mä tein näin. Joo. Aika lailla no-brainer, miksi en olisi mukana tuossa. Mutta se syyhän on tässä näin, että näitä on ripoteltu tällä hetkellä ympäri maailmaa. Niitä on ympäri erilaisissa palveluissa ja on digitaalista julkaisua, on verkkokurssia siellä täällä, on linkkaria, on missä on musiikkialan ammattilaisia ja muuta. Mut tästä syntyy semmoinen, niin kuin, nyt mä kuulostan ihan konsultilta, mutta toisaalta kun mä olen niin kuin markkinointikonsultti, niin mä sanon ekosysteemi, elikkä ristiinnaulitko muodosta. Niin ja siis mä luulen, että niinku pelkästään jo se, että tää on niinku suomalaisissa käsissä, niin tuntuu jo monelle niinku suomalaiselle hyvältä, koska siis näitä sanotaan vaikka samanhenkisiä palveluja, ei nyt tule suoraan mieleen ihan samanlaista palvelua, mutta niinku samanhenkisiä, että missä tarjotaan niinku kaiken näköisiä niinku uran vaihe konsultaatioita tai niin kuin jeesiä, kunhan rahaa laitetaan sisään, niin niitähän on maailma pullollaan, niin se voi olla sitten semmoinen, että niin bändeille, että okei, mutta mihin mä sit oikeasti satsaan, mikä kannattaa, se voi olla semmoinen juttu, että ihan vaan ei näe sitä metsää puilta. Kyllä. Ja sitten jos niin kuin tavallaan esimerkkinä ajatellaan, että esimerkiksi tämän tyyppinen niin kuin podcasti, missä jutellaan näistä asioista, niin tämähän on niin kuin just semmoista sisältöä, mitä tuolla palvelusta niin kuin tuleekin löytymään, pitäisikin tulla löytymään. Et nämä on syventäviä juttuja, tähän pystytään yhdistämään, niin kuin, että tuossa on linkin päässä digitaaliset työkalut, että ota tuosta haltuun, tuossa on sulle pohja, johon sä voit niin kuin suunnitella sun julkaisustrategian ja mitä sä teet missä kanavissa ja muuta. Että tavallaan niin kuin, kun meillä on tuossa taustalla on kaikki, jotka siinä on, niin on jollain tavalla niin kuin musiikin kanssa tekemisissä, joko itse niin kuin artisteja tai niin kuin julkaisevia artisteja tai musabisneksen niin kuin kautta, niin se, että siellä on tosi vahva ymmärrys siitä, että mikä se oikea faktinen tarve on siellä. Aivan. Markkinalla. Sen takia toi niin kuin, mä itsekin niin tavallaan innostuneesti lähdin mukaan siinä, kun mä hoksasin, että tässä on oikeasti tosi iso niin kuin hyvä idea sisällä. Joo, ja siis toihan on mulla tulee niinku mieleen vaan tämä niinku Music Finland, joka on niinku Suomessa vähän ikään kuin niinku ulkomaille suuntautunut. Ja sekään nyt ei niinku varsinaisesti
ole mikään semmoinen taho, joka voi niin kuin, ikään kuin vain viedä jonkun bändin ulkomailla, vaan kyllähän se pitää niin kuin edelleen tapahtua jotenkin sen tietenkin bändin aloitteesta luonnollisesti, mutta että kyllä se pitää olla niin kuin muitakin tahoja takana, että niin kuin Music Finland käsittääkseni voi saada jotain avustusta, mutta ei niin kuin välttämättä ihan sitä niin kuin, ikään kuin henkilötyövoimaa sitten jeesaamaan näissä jutuissa. Ja kyllä, joo. Mutta kerro vielä tuosta, siis oikeastaan oli tähtäämässä siihen, että sulla on noin, tai siis tällä Family in Musicilla on myös tämä niinku, kansainvälisyys on niinku selkeänä tavoitteena. Mitä se käytännössä tarkoittaa sitten, jos mietitään vaikka Suomesta maailmalle pyrkivälle bändille? Mitä se merkitsee, tai mitä se tarkoittaa? Miten Family in Music voi jeesata semmoista bändiä? Jos ajatellaan, että suomalainen kansainvälisen niin kuin, tason tyyliin, niin kuin esimerkiksi metallimusiikki ja englanniksi tekevä bändi niin liittyy sinne, ja sitten se sattuu olemaankin, että niin joku jenkkiläinen tai Etelä-Amerikasta tai saksalainen niin musiikkipro tai DIY-label niin kuin löytää sen bändin sieltä, niin onhan tämä niin kuin, tähän tämmöinen niin kuin, onnistuessaan niin globaali marketplace hyvälle musiikille, ja se, että et tavallaan vaikka niin kuin, mä en niin kuin silleen enää ehkä näe edes tässä digitaalisessa maailmassa olisi semmoisia niin kuin hirveän niin kuin tarkkoja tavallaan niin kuin rajoja valtioiden tai niin kuin minkään välillä, koska se musiikki liikkuu digitaalisesti täysin niin kuin luontevasti ympäriinsä, jolloin niin kuin tämmöinen palvelukin, niin se hienoushan tulee siitä, että periaatteessa mahdollisuudet on niin kuin ihan niin kuin rajattomat. Et nyt ei enää niin kuin se hiekkalaatikko oikeasti, niin se on todella, todella iso. Ja tässä tapauksessa se on hyvä juttu, että se on iso. Ja, sitten se, että et siellä tulee, niin sitten kun me päästään tiettyyn pisteeseen, siellä me puhutaan jo niin kuin, tekoälyn niin kuin ohjaamasta niin kuin, tavallaan niin kuin löytämisestä ja miten musiikkia arvioidaan. Esimerkiksi tuossa niin kuin Suomessa on, mä en tiedä, onko sulle tuttu semmoinen kuin esimerkiksi Hyperlive-niminen startup, joka on kehittänyt tekoälyalgoritmin, joka arvioi uutta musiikkia ja sen menestystä listoilla. Ja on mä kuullut tästä. Ne tekee viikoittain tämmöisiä niin kuin katsauksia, että nämä uudet biisit on nyt julkaistu ja me arvioimme, että se tulee menestyä tällä tavalla. Ja sitten siellä on se niin kuin todellinen toteuma ja ne sitten katsoo, että miten hyvin se arvio osuu. Ja siellä on siis siellä on pelottavan kovia niin kuin tässä, niin kuin matcheja sen suhteen, että miten on oikeasti mennyt. Eihän tekoäly pysty ottaa huomioon, mikä artistin brändi on tai miten se viestintä vaikuttaa siihen, mutta toi teknologia tulee muuttamaan todella paljon sitä, miten musiikkia myöskin tehdään. Eli jos sä haluat ottaa semmoisen asenteen, että sä pystyisit esimerkiksi oman esituotantodemon laittamaan tekoälyanalyysiin, ja sä saat sieltä niin kun oikeasti vinkit, että mitä tässä on tyyliin semmoista, niin kun mitä sä voisit kehittää. Niin me ollaan, niin kun, nyt puhutaan jo semmoisista asioista, niin kun, että näihin työkaluihin, jos pääsee niin kun se pikkunenkaan punk-bändi sieltä kellarista. Niinpä. Tekoäly kertoo sulle, että hei, Petri tai Joonas, tästä teidän biisistä puuttuu tämä kebappikomppi, että tämä on nyt se, joka myy, että laitat sitä. Tai sitten se tekoäly sanoi, että hei, jäbät, muusikoiden net, tori, myykää, soittin. Just näin. Kyllä, okei. Okay. Eli siis toisin sanoen, niin kuin suomalainen heavy-bändi voi niin kuin laittaa teille sisään uratoiveeksi, että me halutaan Roadrunnerin labelille. Ja Roadrunner luonnollisesti edelleen voi kieltäytyä, mutta ideahan on siinä, että vaikka siellä on ihmisiä taustalla, niin sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan niin kuin, tavallaan se henkilökunta tässä on niin kuin, mahdollistamassa sen palvelun kehityksen, ja et tavallaan sehän ei ole skaalautuva formaatti, että jos me otetaan niin kuin, kaikkeen tavallaan niin kuin, itse niin kuin, kantaa, vaan se idea on siinä, että se voima tulee syntymään sit siitä verkostosta, artistien ja niiden musa-ammattilaisten verkostosta ja siitä kohdannut, niin kuin tavallaan siitä kohtaamisesta, mikä syntyy siinä networkissa. Ja se on niin kuin se idea, ja sehän vaatii sen, että sitten sinne että me onnistutaan markkinoinnissa, me kehitetään niin hyvä tuote, että ympäri maailmaa jengi tulee sinne ja
tulee sisälle, tekee profiilit, laittaa musaa sisäänsä ja kertoo, niin kuin, että minkä alan ammattilainen on ja mitä haluan tehdä ja mitä pystyn tarjoamaan. Ja tämä on tämmöistä niin kuin verkoston rakentamista. Niinpä niin. Se, mikä on oikeastaan niin kuin tämmöiselle do-it-yourself-bändille nimenomaan se tärkein, että se, no, bändi kuin bändi tietenkin elää verkostollansa, mutta sehän niin kuin nimenomaan pienillä bändeillä ei ole vielä semmoinen, että se välttämättä sitä suurinta pöhinää aikaiseksi saa. Se on just näin, ja sitten se, että kyllähän monellekin bändille on tosi tärkeää, että sulla on joku tietty niin kuin mesenaatti tai mesenaatit siinä niin kuin mukana alkuvaiheessa, jotka niin kuin tukee sua ja heittää sua, niin kuin avaa tavallaan niitä omia verkostoja ja niin kuin mahdollistaa sitä kautta, että ihmiset kuulee. Ja, et periaatteessa maailmaahan puhutaan siitä, että joka ikisellä bändillähän pitäisi olla semmoinen, niin kuin, että mistä kaikki lähtee, on se 1000 intohimoista fania. Tavallaan, että se on niin kuin tavallaan se määrä, se semmoinen niin kuin siemenryhmä, josta se lähtee sitten onnistuessaan niin kuin kehkeytyy. Niin kyllä niin kuin työkaluja ja kaikkea, että miten se tämmöisen niin kuin siemenryhmän ja sen niin kuin taustajoukot niin kuin keräät sieltä ja muuta. Niin kyllä niin kuin kaikessa halutaan olla siinä tarjoamassa työkaluja ja apuja. Joo, ja siis sehän on, toihan on jo niin kuin iso duuni tavallaan saada se niin kuin 1000, että niin kuin tavallaan kyllähän se niin kuin YouTube-videoille tai tälleen niin kuin saat aina sen niin kuin 1000 katselukertaa, 1000 tykkäystä ja silleen se onnistuu, ja siis Facebookista luonnollisesti tiedän omasta kokemuksesta, kyllä sen niin kuin 1000 tykkäystäkin saa, mutta tulee sitten jostain sieltä klikkifarmeilta, en tiedä mistä, mutta mutta että just että se on niinku aitoa se 1000. Kyllä. Mulla sulle hyvä vinkki tuohon noin arvokitara siellä. mulla oli yhden musiikkivideon niinku teemana oli sille, että mä laitoin sen musavideon sinne ja sitten mä esittelin sen kitaran, mitä mä käytin sillä musavideolla, ja sitten mä laitoin siihen jengille vähän niinku haastetta, että kertokaa, mä en muista, mikä se oli se kysymys tai muu siihen, mutta niin sitten mä arvoin siitä kaikkien niin osallistujien tykkäjien kesken, niin se mun kitara. Niin just, eli ei muuta kuin, niin kuin sieltä sun takaa näkyy, siellä on kitaroita, niin sieltä vaan joku uhrata. tuolta seinältä ikävä kyllä. Mä en vaan arveli, että ehkä siltä seinältä ei lähe joo, mutta... Mutta hei, mä tiedän, sulla rupeaa aika vähitellen loppumaan, niin käännytään ikään kuin vielä takaisin tuonne, mistä lähdettiin, eli tuohon sun omaa musaa. Me soitetaan tähän loppuun tämä sun Routahammas-kappale, joka on nimenomaan tämä, mistä puhuttiin tuossa jossain vaiheessa, noussut 3 kuratoidulle Spotify-listalle ja näin päin pois. Mutta jos nyt mietitään ihan itse biisiä ilman mitään niin kuin markkinointimyssyä, tai muuta, niin mitä sulla on, tai mistä tämä biisi kertoo, onko sulla tähän jotain omaa tarinaa biisin tiimoilta? No joo, siis tavallaan se yläpilvitaso, mistä se kertoo, on siitä, että me monestikin asetetaan elämässä sille menneille ja tehdyille asioille erilaisia ja niin kuin välillä liikaa painoarvoa ja välillä liian vähän, mutta se niin kuin biisin sanojen niin kuin ja rivien välistä voi tulkita, että siinä on tämmöinen niin kuin tilanne, missä niin sanotusti kertojahahmo palaa kotiseuduilleen vanhan tutun tai tämmöisen niin kuin henkilön hautajaisiin, ja sieltä niin kuin lähtee kumpuamaan tämmöinen niin kuin tietty niin kuin vihamielisyys ja muu, minkä siellä kohtaa niiden puolituttu ihmiset. Se on vähän semmoista synkkää jynkytystä, mutta Kajaani grungea. Olen pyrkinyt kirjoittaa kaikki nuo biisit silleen, että mä tiedän itse suunnilleen, että osa on silleen semmoista tosi niin kuin tajunnan virtaa. Mä oon hoksannut vasta jälkeenpäin, mistä ne kertoo. Ja osa on sitten ihan selkeästi, että siellä on tietty tematiikka, ja mä oon niin kuin halunnut sen aiheen purkaa niin kuin biiseiksi. Ja siellä on paljon semmoista niin kuin koettua ja muisteltua ja nähtyä ja itsekin niin kuin tehtyä on niin kuin niissä, ja ne menee kaikki iloisesti sekaisin, että kyllä se semmoista niin kuin autofiktiota on. Mutta tässä on semmoinen, no tällä pohjustuksella ehkä kun kuuntelee tuon kappaleen, niin ymmärtää aika selkeästi, mitä siellä tapahtuu. Kiitos paljon, Petri. Tässä kuullaan ei mitään, kiitos. Matero ja Routahammas.